taas lähettää kolmospaikalla. Jukka Jaarosun Pekka sillä kärkipaikalla tulee. Niska kuitenkin tuossa lähdössä näytti, että tuota, niin täytyy onnistua sillä lähtöahjaa. Kävi ohi, mennään tuonne tiukkaan kurviin, kuittaako siellä vähän painitaan, mutta kyllä Ken Haapalainen tässä vaiheessa kolmospaikalla ottaa jo tuon A-finaalipaikan Marttalalta, ja niillähän sitten taistelu jatkuu aivan varmasti ruutulipulle asti tiukkana. Keskikorsu vie porukka, Raimo Niska siellä sitten kakkosena, ja A-finaalipaikkoja tästä lähdöstä jaetaan sitten seuraavasti. 13 Pekka Keskikorsu A-finaaliin, 1 Raimo Niska A-finaaliin ja 19 Ken Haapalainen A-finaaliin. Siellä lähtee sitten katselemaan, että miten tuo kakkospaikan osalta käy, ja siellä ollaan jo sisäreunan puolella, mutta nyt kun tuli golfiin joku hästinki ja hyytyy, Lada ainakin hyytyy paikat vai kuka sieltä tulee kakkosena siellä pikkusen. Kostutellaan, Juhani käy siinä kakkosena, nyt mennään kolme autoa rinnakkain tuonne seuraavaan kurviin, sillä Tapojärvi sisällä Marttala kuikki, ja Juhani haluaa sen suoran jatkopaikan, kuka sieltä sitten selviää tästä kurvista parhaiten läpi. Letoffi kuitenkin suoraan semeihin, ja kakkosena sillä tällä vaiheessa tulee Juhamatti Marttala, ja Marttala ottaa sen kakkospaikan. Ja Tapojärvi sitten kolmospaikan. Ja peräpään porukat siellä sitten kokeilee taas, että miten se tämä takakurvi ajetaan ja vaihdellaan sijoituksia. Niska siitä sitten nelospaikalta näppärästi kolmospaikalla, ja Hirvonen hakee Pemarilla nyt vauhtia. Katsotaan miten tuossa käy, eihän sinä käy paljon mitenkään. Sillä pikkusen maistellaan ja haistellaan, ja sitten vetää siellä sieltä sisäpenkasta läpi. Ja Hirvonen kakkosena kolmospaikalla sitten Ken Haapalainen. Hirvonen sitten siinä seuraavana nelospaikalla, ja sehän ei Hirvostakin tyydytä, koska vain se kolme parasta jatkaa, ja siellä sitten taas ohitellaan, ja katsotaanpa mitä sieltä, kuka sieltä sitten seuraavana. Penkat pöliseen ja kylkikyleessä ajetaan, ja päästäänkö siellä taas penkat pöliseen. Ensimmäinen kierros kuitenkin Juhanille Ken Haapalainen, niin kakkona kolmantena numero 14. 29 Teemu Juhani jatkaa, 19 Ken Haapalainen jatkaa, ja 14 Markus Marttila jatkaa. Juvanin toimesta, ja siellä sitten on ohjelmaa, pysyykö siellä sijoitukset vaihtuu, ja näin Minna Hiivala noussut tässä vaiheessa kakkospaikalle, kolmospaikasta vielä käydään siellä sitten Ken Haapalaisen kanssa. Otkelalla siellä sitten kävi vähän huonompi tuuri, kun oli tuolla alakurähinöissä kakkospaikalla, nyt on peränpitäjä ja Juvani pyörittää, ja siellä sitten numerolla 7 Erno Leskisen lähetyksessä. Taistelemaan sitten kakkospaikasta oikein. Kautta kyllä, sitten siellä taistellaan. Marttala menettää ainakin yhden sijoituksen, menettääkö useamman sijoituksen. Niekkola noussut kakkosena, Savela noussut kolmoseksi, ja näin. Ja sitten kävi, että Marttala sitä kakkospaikalta tiputti itsensä tuolta. Niin.
kolmoseksi ja siellä sitten taisteltiin tiukasti. Se Marttalan vietti on vähän kahdelle renkaalle nousi, mutta ei kaatunut. Ja neloseksi tänään 26 Tommi Savela ja vitoseksi sieltä sitten 23 Esa Lahtinen. Ja Nieppola joutuu tyytymään kuutossiaan.